No niin, hyvää päivää mun katsojat. Mä halusin puhua teille tämmöisestä tuotteesta Inka Maria. Ja tää on siis tämmönen näköilmäisesti kotoisin perustaja foodinin. Mä ostin tämmösiä ruohonjuuresta ja tää yksi pussi maksaa jotain 9 € tai jotain, tai tää on aika kallista, mutta nää on tämmösiä vähän ison rusinan näköisiä. Ja näissä on hiton mielenkiintoinen niinku flavori. Mä en ole ikinä maistanut mitään tällaista. Tää on niinku tämmönen tosi hapan ja semmonen kirpeä. Ja niin vaikea kuvailla tätä, mutta tää on niinku, mä itse tykkään näistä ihan hitosti. Voin suositella. Niin, tässä sanotaan kotoisin Andien vuoristolta. Sitten toinen mistä pitää puhua, niin on ruohonjuuresta kanssa ostin tämmösen kilon pussin tämmösiä viikunoita. Niin, verrattuna noihin, mitä saa S-Marketista, niin ensinnäkin on paljon paremmin kuivattuja ja sitten on myös luomuja myös, niin näissäkin on niin hitosti paljon parempi maku käytännössä kuin missään mitä nyt tuolta kaupoista on löytynyt. Nämä on sitten Turkista ja tämmönen pussi oli tarjouksessa 12 €. Nämä on tavallisesti jotain, tämmönen pussi, niin taisi olla jotain 14-15 €. Ei ole kyllä mun mielestä paha hinta tämmöisestä. Käykää katsomassa.